Klonkku sanoi, juokaa, juokaa, kun vielä voi. Mutta mitä niillä on? Aarre. Vai olisikapa kombuchaa? Hei, kombucha on loppu. Mutta ei hätää, sillä kombuchaa voi tehdä myös itse. Ensimmäinen asia, mitä sä tarvit kombuchan tekemiseen, on vesi. Hanavesi käy oikein hyvin, mutta meillä on tuossa lähellä hyvä lähde, niin mä käyn sieltä hakemaan vähän vettä. Hassi! Moi, mitä sä täällä? Väärä polku! Väärä polku! Jalo. Tuu juomaan! Onko hyvä vai? Onko hyvä vai? Hanna! Mihin me jäätiin? Hassi! Mulla se oli juttu. Lähdätkö mun mukaan? Jee, kyllä. Me käytiin. Mä oon nyt saanut tämmösen kivan präniikän ees, on samannäköinen nätti kuin sulla. Mitä ihmettä sä, Hanna, nakitit mut tänne mökille oikein tekemään? No mähän nakitin sut tekemään kombuchaa. Kombuchaa? Mitä on kombucha? No kombucha on teepohjainen, vähän hiilihapollinen raikas juoma. Ja parasta tässä juomassa on se, että siinä on paljon hyviä bakteereita. Ja ne tukee sun suolistoa. Tässä on kaikkea kivaa pöydällä. Onko tää kaikki valikoitu sopivasti sattumalta tätä kombuchan valmistusta varten? Just näin. Sopivasti ja sattumalta, mutta hyvin yksinkertaisesti. Helppoa siis. Todella helppoa. Kombuchan tekeminen on superhelppoa. Ensiksi valitaan se, että paljon me halutaan tehdä. Okei, paljonko siinä on? No saman verran kuin sun päässä on tilavuutta. 3 litraa. Just niin. Mä arvasin oikein. Eli me tehdään 3 litraa kombuchaa. Ja kombuchan tekeminenhän lähtee siitä, että me tehdään teestä ja sokerista semmoinen pohja siihen, missä on hyvä bakteeria ja hiivoja sitten toimia. Eli ensiksi me tarvitaan kiehautettu vesi ja sitten me laitetaan teet sinne hautumaan. Okei, täällä on valmiina sulla nyt minkälaista teet? Siellä on mustan ja vihreän teen sekoitusta ja ihan minkälainen tahansa tee oikeastaan käy. Mä itse suosin hyvälaatuista irtoteetä ennemmin kuin pussiteetä. Miksi? No sä saat siinä myös teen hyvät ominaisuudet mukaan kombuchaan. Sitten me käytetään sokeria. Sokeri on se, joka starttaa ne hiivat ja bakteerit käyttää sitä ravintona. Eli tässä tapauksessa ei tarvitse hirveästi jännittää sokerin määrää, kun se syö ne. Se syö ne, just näin. Ja sokeria on käytetty tässä 60 grammaa per litra. Ja tässä on 180 grammaa. Ja jos sulla ei ole mitään mittaria kotona, niin arviolta 2 desiä tähän 3 litraa riittää. Feels right. Ja teetä oli tosiaan se 15 grammaa suurin piirtein. Se on noin 15 teelusikkaa. Teen vahvuuden voi itse päättää, mutta kannattaa tehdä tosi vahva pohja. Entäs täällä? No siellä on se meidän paras osa tästä, eli meidän SCOBY. SCOBY Bryant. Eli SCOBY on tämmöinen symbioottinen hiivojen ja bakteerien kulttuuri, tämmöinen oma yhdyskuntansa. Ja tässä on se meidän starteriliemi, mikä starttaa tämän prosessin sitten, kun me lisätään se tonne sokeriteen. Mistä sä voit saada tällaisen starteriliemen ja SCOBY? Starteriliemi voi tulla esimerkiksi edellisestä satsista kombuchaa, eli jos sä saat joltakin sun kaverilta, hyvältä kaverilta esimerkiksi SCOByn, niin yleensä hän antaa sulle siinä mukana tämmöisen starteriliemen, koska se SCOBY tarvitsee asuinpaikakseen myös nestettä. Onko muita tapoja? Muita tapoja on sitten myös se, että jos sä haluat hommata meidän starterkitin, mikä me ollaan sulle hienosti koottu, niin siinä mukana tulee myös mainos! Kombucha. Mahtavaa. Kombucha starterliemi, joo. Sitten, mitäs muuta täällä on? Kauhaa näkyy sekoittamiseen ilmeisesti. Joo, kauhaan sekoittamiseen. Sitten meillä on vähän talouspaperia, millä me peitetään tää meidän astia ja vähän narua, millä me solmitaan se paperi siihen kiinni. Ymmärsinkö oikein, että paperi solmitaan siihen siksi, että se saa hiukan happea, koska se on elossa? Se on elävä organismi. Kyllä se on elävä organismi ja jos me laitetaan tiukasti kansi siihen näin alkuvaiheessa kiinni, niin se ei kyllä lähde sieltä käyntiin. Sen pitää saada hengittää. Yes. Just niin kuin sunkin. Annetaan sille happea. Kyllä. Sitten meillä on täällä vähän mausteita. Mausteet tulee sitten toisessa vaiheessa. Me ei laiteta niitä heti alkuun tonne, mutta mä oon valinnut meille inkivääriä ja sitruunaa.
Paljonko laittaisit näitä mausteita tuohon 3 litraa? 3 litraa ei tarvita hirveästi. Tässä on nyt mehustettuna 1 sitruunan mehu ja tämmönen pieni kourallinen inkivääriä. Se on vähän oman maun mukaan. Mahtavaa. Ennen kuin aletaan tekemään, niin onko jotain muita pointtereita? Tärkein pointteri tässä alussa on se, että me pidetään huolta hyvästä hygieniasta. Eli pestään kädet, pestään astiat. Kaikki on puhasta. Niin sitten me ei laiteta mitään vieraita bakteereja sekoittamaan prosessia. Sitten aloitetaan. Mitä tänne laitetaan? Me laitetaan sinne teet hautumaan. Tee on yksi mun lempijuomia. Mä tykkään tosi paljon, kun se alkaa tekemään sitä ihanaa väriään sinne. Yes. Eli 15 grammaa. 15 grammaa teetä. Ja vettä on tässä nyt se 2,7 litraa. Eli 3 litraa tehdään yhteensä, joista 10% me annettiin sille starterille. Kauanko se siellä lilluu? Eli teet saa olla nyt noin 20 minuuttia. Tehdään oikein vahva. 20 minuuttia. Yes. Mäpä laitan täältä ajastimen käyntiin. 20 minuuttia myöhemmin tee on valmis. Onkohan jo aika? Oi, sehän on uskollinen kello, joka soi. 20 minuuttia. Uulala. Se on kivan väristä. Nythän se on ottanut itsensä niin sanotusti brunaa. Sitten vähän painellaan ylimääräiset vedet sieltä. Noin, eli siinä meillä on nyt teetä ja sen jälkeen me sekoitellaan sinne sokeria. Okei. Meillä on tässä luomusokeria. Voit käyttää mitä sokeria melkein haluut. Mä nyt vaan sekoitan tätä. Mutta tämmönen valkoinen luomusokeri on ihan. Katsokaa, se on sulanut. Ja seuraava vaihe meillä on, että meidän täytyy antaa jäähtyä tämän meidän seoksen alle 30 asteiseksi. Jos sulla ei ole mittaria, niin käytä sitä, että käden lämpöiseksi. Miksi juuri alle 30? No koska nämä bakteerit kuolee kuumassa. Eli me ei haluta käristää niitä. Ei, me ei laiteta niitä saunaan. Ja siksi toiseksi se lasiastia harvoin kestää kuumaa vettä. Joo, me ei tehdä sellaisia virheitä. Mutta me halutaan suojella skoopia ja hyviä bakteereita, joten alle 30 asteiseksi. Jos sä teet esimerkiksi tämän teesokeriseoksen illalla, niin sä voit peittää sen nätisti kannella, että sinne ei pääse mitään pölyä menee ja laittaa kombuchan käyntiin heti aamulla. Että se yön ajan saa siinä viilentyä, niin sit se on aamulla varmasti just hyvä. Upeet. Mitäs nyt tehdään? Tää on jäähtynyt. No nyt me siirretään se tänne meidän hienoon käymisastiaan. Naistu käydä. Eli siitä saat kaataa sen kauniisti. Hienoa. Siellä on meidän liemi, joka on sopivasti jäähtynyt. Ja teille. Olithan pessy kädet? Kyllä, tulessa. Hyvä, se on tärkeää. Nyt on kädet pesty ja me voidaan ottaa tää meidän hieno scoopimme ja... Eli Scooby Bryant pannaan uimaan. Kyllä, eli sä voit ottaa sen scoopin sieltä ihan käsin ja voidaan kaataa se neste sieltä. Niin sä saat vähän tuntumaa siihen. Aika veikeä kaveri. Odota hetki, niin mä kaadan sen nesteen ensin. Saatko pidettyä? Saan. Hyvä. Noin, sinne saatiin se neste. Sekoitetaan sitä vähän. Hyvä. Ja sinne voit laittaa scoopin kauniisti. Kivasti. Hei hei. Näin. Eli siinä meillä on kombucha. Ensiaskeleet. Siitä se lähtee käyntiin. Ja nyt se peitetään talouspaperilla, koska me haluamme, että kombucha hengittää. Ja tällä me estetään myöskin se, että koska täällä on sokeria ja se sokeri houkuttelee kaikenlaista elämää ympärilleen, niin sinne ei mene banaanikärpäsiä. Yes, eli nyt on Harsu suojaamassa kombuchaa banaanikärpäsiltä, mutta sallimassa ilmanvaihdon. Ja tosiaan laita kombucha säilymään tai laita kombucha käymään pimeäseen paikkaan, missä on kuitenkin hyvä ilmanvaihto. Esimerkiksi keittiön kaappiin, missä se pysyy pimeässä, koska kombucha ei tykkää valosta. Laita se sinne ja avaa vaikka yöksi aina kaapin ovi, niin se ilma saa siellä vaihtua. Eli pimeässä ilmastoidussa paikassa säilytys. Mistä tietää, milloin se on valmis? Eli mausta. Eli pillillä voi tuosta imasta tai ottaa vaikka lusikalla tai kauhalla sieltä ja maistaa, mutta muista aina puhtaat välineet.
Mahtavaa. mausta. Ja mitä makeampi se on, niin sitä vähemmän se on käynyt, ja mitä etikkaisemmaksi se menee, niin sitä pidempään se on käynyt. Eli jos tykkää etikkaisesta, niin sit antaa käydä pidempään. Viikko on aika hyvä aika, mutta jos tykkää tosi etikkaisesta, niin 10 päivää voi mennä. Se on aina vähän kaiken elävän prosessin aikana, että sille pitää antaa vähän aikaa, niin näkee miten nopeasti se toimii. Loistavaa. Pannaan tää sinne pimeän ylähyllyyn pikkuhiljaa matkustamaan ja mennään Kyllä. paluu tulevaisuuteen elokuvanlaisesti. Viikko eteenpäin meillä on täällä valmista kombuchaa, joka on fermentoitunut. Tämä on meidän suosikkiherkkua. Hei Hanna, nämä on tällaisissa pulloissa, missä on ilmeisesti ilmatiiviskorkki. Kyllä. Eli nyt me ollaan kaadettu se meidän valmis, meidän mielestä hyvänmakuinen, sopivanmakuinen kombucha tämmöisiin pulloihin. Ja tänne me tehdään toinen fermentaatio. Eli tämä ensimmäinen vaihe oli se ensimmäinen fermentaatio. Ja toisessa fermentaatiossa me lähdetään vähän maustamaan. Ja siinä tulee peliin siis Sitruuna ja inkivääri. Okei. Yes. Eli laitetaan vaan näitä inkiväärin paloja tänne. Se on ihan makuasia, kuinka paljon haluaa käyttää. Laitetaan nyt ihan Joo. muutamat palaset sinne inkivääriä ja kaadetaan sitruunamehua sinne. 1, 2. Tieteellisesti validoitu kaatoaika. 1, 2. Just näin. Kyllä sä oot hieno mies. Kiitos. Sitten En laitetaan se sano samoin, mutta korkki kiinni ja sitä voi pikkusen kääntää sinne. tälleen kesällä hyvä laittaa välillä korkki kiinni. Eikö? No niin Hanna, on käynyt ilmi, että meillä on tuolla valmiina kylmää, Kato! valmiiksi maistettua sitruuna inkivääri kombuchaa rakkaudella tehtyä. Otetaan kulaus. Erinomaista, makeaa, hyvä. pehmeää. Hei, jos sä haluat liittyä hyvien tyyppien seuraan ja oppia lisää siitä, miten helppoa kombuchan tekeminen on ja sen yhdessä nauttiminen varsinkin, niin seuraa meitä The Good Guysia Facebookissa, Instagramissa ja internetsivuilta, josta löytyy mukavasti kaikkea tietoa. Meitä voi myös ostaa kaupoista sen mukaan, kun itse siitä tykkäilee. Ja koko ohjeet löydät tuosta YouTube-infoikkunan alta ja nettisivuilta. Voit tehdä itsellesi ja vaikka kaverille lahjaksi kombuchaa. Pitäisikö meidän lähteä kikkailemaan? Lähdetään. Kiitos Hanna paljon. Kiitos Ossi.